tehnyt noit paljon maalia Suomessa? Joo, yhdellä kaudella mä tein 14 maalia. Toisella kaudella mä tein 16 maalia, mutta meillä ei ollut pelejä näin paljon. Etkö halua ulkomaille? Mä olen nyt ulkomailla. Tyemme, minä tyemme. Joo, tietysti. Jari, Suomi tunnettu jääkiekosta. Osaatko sinä mulle? Tietysti mä osaan pelata jääkiekkoa. Melkein kaikki Suomessa osaa pelata jääkiekkoa. And what about you, Finini? How are your ice hockey abilities? Stupid question, Hans. I am the best hockey player in Nigeria. George, niet buitenspel. Dat is Liedmanen met de vrije kans. En daar is dan ook 1-0. Jari Liedmanen. Zeer doeltreffend dit seizoen. Ook nu weer.